No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Ai niin, meinasin jo unohtaa sanoa. Uudelta toimistolta! Voikohan tätä kutsua enää uudeksi, kun mä oon kuitenkin ollut täällä melkein kuukauden jo. No joo. Pitämättä puhetta, mulla on tänään sen verran mielenkiintoisia uutisia, ettei mun tarvi puhua mitään fillerihölynpölyä tähän väliin, joten mennään suoraan asiaan! Yli 3000 vuotta vanha muumioitu pappi nimeltä Nesyamun, anteeksi jos lausun väärin, herätettiin keinotekoisesti henkiin. No, ainakin hänen äänen puolestaan. Mun ensimmäinen reaktio oli, että eikö sit ole aika monta leffaa tehty, että mitä tapahtuu, kun herättää muumioita henkiin? Ei hyvä juttu. Toki tää on varmasti vasta alkutekijöissä, mutta kun aika ja tiede menee eteenpäin, niin sit joku keksii jonkun jutun ja sit melkävelee tuolla kadulla muumioita. Sitäkö te haluatte? Olipa erikoinen kysymys. No, te varmaan janoatte kuulla, että miltä tää muumio oikein kuulostaa ja ennen kaikkea, mitä hänellä on sanottavaa. Miettikää nyt sitä, kun 3000 vuotta on ollut jossain samassa laatikossa, samat vaipat jalassa, tai mitkä ne nyt koskaan onkaan siteet. En tiedä teistä, mutta kyllä mulla ainakin vähentää ahtaan paikan kammo tulis. Okei, kuunnellaan seuraavaksi ääninäyte, jonka Roniback Studiosin tutkimustiimi sai käsinsä laajan tutkimustyön jälkeen. Eli toisin sanoen mä istuskelin täällä toimistolla yksin ja mä vähän googlettelin ja sit sieltä löytyi muutama video, missä se ääni kuuluu, että loppujen lopuksi ei se ollut edes hirveen vaikea löytää. Mä en tiedä, miksi mä tein tästä niin ihmeellisen jutun. Otetaan täältä laptoppia ja kuulokkeet vielä, jos oikein päin laittas noin tuosta, yes. Dodin, ootteko te valmiita? Tältä ihminen kuulosti 3000 vuotta sitten. Siinäkö se oli? En mä kyllä oikein keksi, mitä tähän nyt oikein sanoo, muuta kuin loistavaa, hieno tutkimus, erinomainen löydös. Okei, mä myönnän teille se, että mä en puhu yhtään muinaisarabiaa, mutta olisi se nyt voinut pikkasen enemmän sanoa jotain. Kuten vaikka, mikä mua kiinnostaisi tietää joltain Egyptin ajoilta. Rakensko pyramidit alienit vai ei? Siis kuinkahan paljon rahaa tähänkin projektiin oikein laitettiin ja tossa oli lopputulos. Ton saman äänen sais aikaan pelkästään sillä, että menis Minecraftiin ja siellä Creative Modeilla spawnais villagerin. No Roni, kerro meille, että miten tää ääni oikein saatiin aikaan. Te niinku kysytte multa, mut mä sanon sen ääneen, koska te ette pysty puhuu. Tai varmasti voitte, mutta älä selitä, mene vaan eteenpäin. Yksinkertaisesti selitettynä, tän Nesyamunin ääniväylä skannattiin, jonka jälkeen siitä tehtiin 3D-printattu kurkun pää. Tällä tutkimustiimillä on tulevaisuudessa tavoitteena kehittää kokonaisia lauseita Nesyamunin äänellä, ja tämä oli kaikkien aikojen ensimmäinen onnistunut kuolleen ihmisen äänen uudelleen luominen. Koska sitähän me kaikki haluttiin. Kyllä tämä uutinen laittoi mut miettimään, että ne muumiot on oikeasti ihmisiä, jotka on elänyt 3000 vuotta sitten. Että oiskohan ne osannut arvata, että monen tuhannen vuoden päästä niiden kurkusta tehtäisiin 3D-printtaus, että niiden ääni kuultais. Ja että siitä sitten uutisoitais suomalaisella YouTube-kanavalla nimeltä Roni Back. No, se jääköön arvoitukseksi. Sitten mennään seuraavaan uutiseen. Aina kun uusi sosiaalinen media syntyy, mä uutisoin siitä, että sit jos siitä tulee tosi iso juttu, niin mä voin sanoa, että no, mähän sanoin. Kaikki te varmasti muistatte, että pari vuotta sitten oli semmoinen sosiaalinen media nousussa nimeltä Vero, jonka piti muuttaa koko sosiaalisen median kenttä. Siinä ei ollut mainoksia, siinä ei ollut datamainausta, siinä ei ollut algoritmeja. Ainoa aito sosiaalinen media koko internetissä. Sen piti tuhota Facebookin, Twitterin, Instagramin, mutta en ole ihan varma, että onko sitä nykyään enää edes olemassa. No mut joo, olisi voinut olla hyvä idea. Nyt kuitenkin edelliseen uutiseen viitaten vanha some herää henkiin, mutta uudessa ruumiissa. Loistava aasin silta, Roni. Mä editoin taas sen aasin kävelemään siltaa pitkin. Se oli tosi hauska juttu. Ihan meni varmaan 3 tuntia aikaa editoida. Te varmaan muistatte Vinen, tai siis Vainin, joo. Jos Suomessa olisi ollut monta Vain-tähteä, nehän olisi voinut tehdä semmoisen reality show'n yhdessä nimeltä Vain elämää. Vuoden vitsi 2020, Roni Back! Ja täällä mä oon yksin toimistolla. Kukaan ei oo kuulemassa näitä juttuja. Paitsi, no, te mut, ei teitä lasketa.
Yksi Vinen alkuperäisistä perustajista nimeltä Dom Hoffman ilmoitti tuossa pari päivää sitten, että hän julkaisee uuden somen nimeltä Byte Byte. Käydään kohta yhdessä, että mikä tämä Byte-applikaatio on. Tärkeintä on kuitenkin ensin tietää, että mitä Vainille tapahtui, koska se liittyy merkittävästi tähän, että minkä takia tämä Byte syntyi. Some nimeltä Vine kehitettiin 2012 kesäkuussa. Saman vuoden lokakuussa Twitter osti sen joidenkin tietojen mukaan 30 miljoonalla dollarilla. No niin, ottakaa ihan isisti siellä yläkerrassa. Se julkaistiin ihmisten käyttöön tammikuussa 2013 ja vuosien varrella sen suosio kasvoi jopa 200 miljoonaan aktiiviseen käyttäjään. Mitä sillä applikaatiolla oikein tehtiin, mitä sinne oikein julkaistiin? No, te varmaan tiedättekin, 6 sekunnin mittaisia videoita. Vainin kautta syntyi lukuisia sometähtiä, joilla oli miljoonia seuraajia. Kaikki meni hyvin, kunnes... Käännäkohta. Ketkä tietää mistä videosta? Vuoden 2016 aikana suurin osa suosituimmista sometähdistä siellä Vainissa poistui koko applikaatiosta tai lopetti sinne uppaamisen. Miksi, saatatte kysyä? No, ensinnäkin muut sosiaaliset mediat tarjosivat enemmän mahdollisuuksia. Pelkästään se, että sulla on mahdollisuus tehdä 6 sekunnin vaineja, se on aika rajoittavaa. Viimeistään siinä vaiheessa, kun Instagram lisäsi ominaisuuden, että sinne pystyi lisätä myös videoita, niin kuvainnollisesti se oli viimeinen naula Vainin arkkuun. Taas kerran, aivan loistava aasinsilta. Toinen syy, minkä takia kaikki lähti Vainista, oli, että sieltä ei saanut oikeastaan massia ollenkaan. Vain ei tarjonnut mitään mainostuloja sen sisällön tuottajille, plus oli aika vaikea tehdä jotain kaupallisia yhteistyötä, kun piti 6 sekunnissa mainostaa joku suklaapatukka jotenkin hauskasti. Ei ole helppoa. Kun IG:ssä pystyi tehdä vaikka videon tai kuvan tai YouTubessa pystyi tehdä kokonaisen videon, niin Vainissa oli paljon ihmisiä, mutta ei yhtään rahaa. Lopulta tammikuussa 2017 Vainin aika oli ohitse. Vainista tuli semmonen uppoava laiva, missä kaikki ne somettajat yritti mahdollisimman nopeasti kerätä kaikki niiden seuraajat talteen johonkin muihin sosiaalisiin medioihin, ennen kuin se lopullisesti uppoisi. Mutta nyt, kuten tiedätte, vuosi 2012 on Hetkonen, mikä vuosi? 2020 on uusien alkujen vuosi. Missä mun puhelin on? Eiku tuossa lattialla, Kaikkea täältä toimistolta löytää. Eli nyt lähdetään yhdessä tutustumaan, että minkälainen tämä uusi Byte sosiaalinen media oikein on. Aika freshin näköinen ainakin tämä ensimmäinen näkymä. Mä en ole siis yhtään kattonut etukäteen, että mitä tässä applikaatiossa oikein tapahtuu, niin sitten tämä on niinku aito reaktio. Näemmä ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin kirjautua Google-tilille, joten se me tehdään. Username, no niin katsotaan, että onks varattu Ronibuck. Joku on vienyt jo sen! Come on! Okei, Ronibuck YT, mennään sillä, se on kaikkialla. Apua. Mitä tässä oikein tapahtuu? Laitetaan vähän hiljemmalle. Tässä on mun profiili, edit profile, mitä kaikkea tonne pystyy lisätä. No ei oikein mitään muuta kuin, että minkä värinen mun profile on. Entä sitten tää luominen? Katsotaan, minkä näköistä se oikein on. Hei ihmiset, tää on mun ensimmäinen Byte. Kuinkahan pitkiä videoita tässä pystyy oikein te... Hei ihmiset, tää on mun ensimmäinen Byte. Kuinkahan pitkiä videoita tässä pystyy oikein... No niin, ei muuta kuin käykää seuraa. Mä lupaan, että tulevaisuudessa tulee parempia Bytejä. Sitten täällä on tämmönen Discovery Page. Popular Now, Your Mix, Latest Comedy Animation. Kyllä mä ainakin tykkään tästä applikaation designista tosi paljon. No tää oli ehkä ensimmäinen tämmönen vähän niinku hauskempi. Wow, toi on kyllä totta. Eihän tuota voi koskaan putsaa. Hey you. You've been on your phone an awfully long time now. What are you avoiding or escaping in your life? Hey you. Kuule, mä oon tekemässä töitä. No niin, nyt loppu tämän applikaation käyttäminen. No miten tämä Byte sitten eroaa Vainista? Ne ilmoitti, että ne tulee luomaan semmoisen partner-programin, jonka avulla videoiden tekijät saa rahaa. Eli siis, kun Vainissa oli ongelma, ettei saanut rahaa, niin nyt Byte-taajat sais rahaa siitä, että ne tekee niitä videoita. Byte-taajat. Pystyykö tämä appi sitten saamaan suosiota? No ainakin enemmän kuin se vero, siitä mä oon varma. Kyllä se Vine oli sen verran suosittu, että pelkästään nostalgian avulla tämä applikaatio tulee varmasti saamaan tosi paljon lataajia, mutta tuleeko siitä yhtä iso ilmiö, tuleeko sinne yhtä paljon sisällön tuottajia? Epäilen.
koska silloin Vinein kulta-aikoina 2016 ei ollut TikTokia, ei ollut Instagram-videoita, en tiedä missä vaiheessa Snapchatikään oli siinä vaiheessa, niin silloin tämmönen lyhyt 6-sekkainen video oli jotain uutta, mutta nykyään ei ehkä enää oo. Mutta kuka mä oon sanomaan yhtään mitään, että mitä tapahtuu? Varmaan käy ihan samalla tavalla kuin TikTokille, että kaikki sinne menee, koska yhtäkkiä siitä tuleekin niin iso, että sitä ei voi vaan ohittaa. Se jää nähtäväksi. Kommentoikaa alle, mitä te veikkaatte. Mennään sitten vielä kolmanteen uutiseen, joka on vähän niin kuin loppukevennys, mutta suhteellisen dramaattinen kuitenkin. Okei, mennään asiaan. Yhdysvalloissa Washingtonissa talo yhtäkkiä romahti aika uskomattomalla tavalla. Okei, mä selitän tämän tilanteen teille. Päiväsaikaan noin 1:30 kaksi henkilöä käveli talon ohitse, kunnes yhtäkkiä talo romahtaa. Siis miettikää, että jos nämä kaksi tyyppiä olisi kävellyt sen talon ohi ihan vaan vaikka 10 sekuntia myöhässä, tai jompikumpi niistä olisi jäänyt sitomaan kengännauhoja siinä kohdalla tai pelaamaan, en mä tiedä, Pokemon Go'ta, ne olisi jäänyt sen talon alle. Tai se talo olisi tullut niiden päälle. Kai sama asia. Mutta onneksi sen sijaan uutisten mukaan vaan joku pikku pirstale lenssi siitä talosta ja osui jompaa kumpaa näistä ohikulkijoista. Mutta ei siinä vielä kaikki. Koittakaapas arvata, että mitä seuraavaksi oikein tapahtui. Mä annan pari vaihtoehtoa. Vaihtoehto A. Toinenkin talo romahti. Vaihtoehto B. Paloauto ajoi paikalle. C. Taivaalta tippui asteroidi näiden ohikulkijoiden päälle. Tai D. Paikalle tuli T-Rex, joka söi ne ohikulkijat. Nyt lukitkaa teidän vaihtoehto. Oikea vastaus on... No totta kai se paloauto. Mitä te oikein kuvittelitte? Tarkemman tutkimustyön jälkeen kävi ilmi, että tästä asunnosta, joka romahti, maksettiin syyskuussa 1,8 miljoonaa dollaria. Että anteeksi nyt vaan, mutta kuinka paljon sun pitää maksaa asunnosta tuolla alueella, joka, en mä tiedä, ei romahtaisi? Okei, kävi myös semmoinen juttu ilmi, että se koko rakennus oli muutenkin tarkoitus remontoida lähitulevaisuudessa, sen takia sen ympärillä oli semmoisia aitoja. Ehkä huomasitte, jos oli tarkka silmä. Että jos jotain positiivista pitäisi löytää, niin kai se oli ihan hyvä ajatus silleen, että se talo romahti, että parempi nyt kuin että sit kun se on remontoitu ja se romahtaa. Kyllä, tästäkin uutisesta saatiin jotain positiivista irti. Ei kai mulla sitten mitään muuta enää kerrottavaa teille ole, joten ei muuta kuin laittakaa peukaloa videolle, jos tykkäsitte tästä ja haluatte lisää uutisvideoita. Kommentoikaa alas, mikä teidän mielestä oli kaikista kiinnostavin uutinen. Mun nimi on Roni, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi. Moi moi, painakaa tilausnäppäintä.